Terve. Kuten totuttua, niin joka kuukauden ensimmäinen torstai ja mitä kuuluu? Lähinnä se, että mitä mulle kuuluu. Mä tuossa edellisellä videolla manasin sitä, että pieniä talousongelmia. Voin kertoa, että ei ole enää. Asiat on kunnossa, sanotaanko näin, taloudellisesti asiat on kunnossa nyt. Eli siis tässä muutamassa päivässä niin asiat kääntyi ihan täysin päälaelleen. Siis siinä mielessä, että edellinen video kun tuli ulos, niin mulla oli joulukuun vuokra rästissä ja viime kuun vuokrakin vielä maksamatta ja noin poispäin, niin joulukuun, nyt on niin kuin vuokrat maksettu, siis jopa ne rästit. Eli joulukuun, viime kuun ja tämän kuun vuokra on maksettu. Plus, että niin kuin on ladattu puheaikaa puhelimeen, on ladattu toi, koska mulla on prepaid-netti, niin mä oon ladannut sen rajattoman 30 vuorokauden 4G-verkon tuohon noin kuukaudeksi eteenpäin taas. Toki mullahan se toi netti, niin siinä on se katko, tai se niin, kuin niin sanottu katkaisupäivä, niin se on 8. päivä. Tuollain niin kuin yleensä. Tai siinä paikkeilla, koska mä otan aina, koska mulla se on 30 vuorokautta aina kerrallaan ja se kuitenkin maksaa vain 19,90, niin joka itse asiassa on toiminut yllättävän hyvin, siis ainakin, anteeksi, tällä alueella, siis mulla on DNAn data prepaid, ja se on toiminut ihan todella, tai siis se on toiminut todella hyvin. Ottaen huomioon siis, että mä asun Raisio-keskustassa, niin ei ole ollut nopeuksia eikä ongelmia enää, toisin kuin 3G aikana, kun mä käytin vielä Elisan verkkoa, niin niin, mitäs mulle oikeasti kuuluu? No, tässä kohtaa, siinä kohtaa kun te katsotte tätä videota, niin aika suurella todennäköisyydellä mä olen jälleen ostanut uuden kameran. Toki siis mulla ei ole sitä kameraa vielä hallussani, mutta se on tulossa. Asia nyt tietysti on niin, että siihen liittyy pari pientä ongelmaa, mutta no. Eli käytännössä nyt mä en välttämättä pääse kuvaamaan sillä heti, kun mä sen kameran saan. Niin huomatkaa välttämättä. Koska tässä on nyt tollanen pienehkö budjettiongelma nimittäin. Eli siis kun mä joudun sitten nostamaan niin kuin muistikorttia ja ulkoista mikkiä ja sun muuta ja niihin tarvii saada rahaa vielä jostain ja sen takia kyseisen tapauksen johdosta siis mä olen myymässä mun digipokkaria eli Sonin HX80, mä oon myös sen pois, niin vastahan mä sen joulukuussa ostin, joo, mutta mä olen myymässä sen pois, koska tuon uuden kameran myötä tuolle Sonin HX80 ei ole enää käyttöä, niin siis nimenomaan mulla ei ole enää sille käyttöä. Niin ja tosiaan kuitti löytyi ja mä myyn ton HX80 muistikortteineen pois. Eli toisin sanoen, jos joku siellä haluaa ostaa tuon kameran, niin siis ihan stillkuvien ottamista varten, niin pistäkää vaikka sähköposti. Sähköpostiosoitteen löydätte kuvauksesta. Tietysti kun se kamera tulee, se uusi kamera tulee, niin mä tietysti teen unboxingit ja noin poispäin ja noin. Ja kameran testaaminen alkaa sitten vasta siinä vaiheessa, kun mä saan uuden muistikortin.
Ja tosiaan nyt se, että tässä kohtaa joutuisit ostamaan semmoisen muistikortin, että alku heikkoa heikompaa hirvittää, sanotaanko näin. Että niin. Katsotaan miten sen kanssa käy. Eli siis jossain kohtaa lähimpien kuukausien aikana kuvan laatu tulee muuttumaan, äänen laatu tulee muuttumaan ja kaikkea muuta. Itse asiassa kun edelleenkin mä olen myymässä kamaa täältä ulos täältä kämpästä. No toi 42 tuumainen pöllö, joka on tietokoneen sen kytkettynä, se oli jo tavallaan jo niinku periaatteessa myyty. Xboxia mä oon luvannut pitää tiistaihin asti ainakin. Että yksi henkilö tietää, ostaako hän sen vai ei. Jos hän ei sitä osta, niin mä myyn sen jollekin muulle. Halvalla. Ja siinähän on siihenhän tulee Kinect-sensori ja pikkanen läjä vanhoja pelejä mukaan. Mutta anyways, ei mulle oikein tämän kummempaa kuulu. Siis tää on se, mitä nyt on tapahtumassa tässä näin oikeastaan tämän kuun aikana. Ja pikkasen ahistaa, myönnetään, mutta siitä ahdistuksesta sitten puolestaan joka kuukautisessa ahdistuneisuusvideossa, että mikä nyt ahdistaa. Itse asiassa mä kuvaan sen varmaan heti tässä niin kuin vielä tänään. Kuten mä varmaan kuvaan vielä ton YouTube-kanavasuosituksenkin, mä kuvaan varmaan vielä tässä tänään. Niin mä pääsen tavallaan sitten helpommalla sitten tämän kuun tavallaan niiltä osin, niin ne on sitten niinku pois hoidettu. Että mun ei tarvi niitä miettiä enää, vaan mä voin keskittyä kaikkeen muuhun olennaisempaan asiaan. Niin. Ei kai tässä mulla muuta. Viimeistään sunnuntaina palataan astialle, eli viimeistään sunnuntaina mä olen sitten vastailemassa teidän esittämiinne kysymyksiin. Että niin. Ja tässä kohtaa, jos olet videon katsonut tänne asti ja kanavalle tulevat videot mahdollisesti kiinnostaa, etkä ole tilannut kanavaa, niin tilaa se kanava nyt, Ja muista sitten, että kun siihen ilmestyy se kellonkuva klikkaamalla, niin saat aina ilmoitukset, kun tälle kanavalle tulee uusi video. Ja eikä mulla tässä tän enempää, että kiitos kun katsoit ja se on morjesta.